No niin, tulevana perjantaina Lapuan Virkiä astelee aukkoja vastaan. Mitenkä Haukkojen harjoitusviikko on sujunut? Nyt lyhyt viikko, niin tämä tietysti pitää käyttää hyväkseen mahdollisimman tehokkaasti. Niin ikään se on lähtenyt ihan maanantaina. Käytiin läpi tulevia pelikuvioita ja kenttäkoostumuksellisesti hiotiin. Tosin poissaolot, loukkaantumiset, kipeänäolot, niin kaikki nämä vaikuttaa taas reeneihinkin. Eli puhut tuosta justi, olette käynyt läpi asioita. Onko harjoituksessa kiinnitetty johonkin erityisesti huomiota, kun vastassa on Virkiä? No sanotaan, että lähdetään samalla lailla kuin muitakin joukkueita vastaan, että enemmän pitää tehdä, kun päästään, niin sillä ollaan suhteellisen hyvillä vesillä. No sitten, onko loukkaantumisrintamalta uutisia? Huhu kertoo, että Kynnäksen Jarkko olisi koko loppukauden sivussa. Pitääkö tämä paikkaan? Joo, Jaskalla on peukalossa ilmeisesti ollut jotakin ongelmia, että se on todennäköisesti loppukauden pois. Voi olla, että jos playoffeihin päästään, tai kun päästään playoffeihin, niin loppupeleissä voi olla mukana. Ja loppuun vielä kysymys, millä Virkiä voitetaan? Niin kuin tuossa äsken tuli mainittu, että tehdään yksi maali enemmän kuin ne, niin sillä yleensä voitetaan. Kiitos, Teppi, ja peli. Kiitos.